long live rock and roll. Noin, Lärviturvoksissa lähdetään taas aamua tekemään tähänkin ihanaa maailmaa. Taas yksi aamu lisää. Oli paska yö, mutta ihana aamu. Emäntäni piti huolen siitä, että se oli ihana. Tähän liittyy ruumiillista lihan himoa ja sen tyydyttämistä. Joten ei siitä sen enempää, koska kanavalla saattaa olla myöskin niitä ahdasmielisiä ihmisiä, ketkä eivät halua kuunnella kerta kaikkiaan juttuja toisten ihmisten yhdynnästä. Joten jätetään se kertomatta. Kirkkonummen toinen liikenneympyrä ohitimisen juuri. Tässä juuri tosiaan duuniin menossa ja keli on mitä mainioin. Se on ollut tässä, sanotaanko, laitetaan tuo ikkuna vähän pienemmällä. Harmaahko ja tuulinen, mutta nyt aurinko paistaa ja hommat tuntuu heti paljon paremmalta, kun on valoa kansalle ja tulee sellainen fiilis, että tekee mieli niin kuin laulaa kaikille kansalle kaikennäköistä ihanaa. Vittu, mun silmät on turvoksissa. Hei, tosi paljon kiitoksia nyt on ainakin ensimmäiseksi siitä, että olette, tai voiko sitä nyt kiittää, mutta olette kaivannut kuulumisia ja koitan tosiaan näitä päivitellä. Ja kuten sanottu, tässä on kiirettä nyt niin kuin tämän muuton takia tosi paljon, koska tässä tehdään muuttoa ja tehdään töitä ja myöskin sitten mun pitää saada tyhjäksi ne mun entiset tilat ja mun täytyy saada tehdä loppusiivous sinne, joten ja voitte uskoa, että mä olin siellä monta vuotta, niin sitä paskan määrää, sitä on mieletön määrä. Korjaamohalli on saatu muutettua, sieltä puuttuu oikeastaan enää työpöytä ja se on valmis. Siellä on tavarat 80% paikoillaan ja se on fine. Eilen tosiaan niin mun hyvä ystäväni lupasi purkaa ja kasata maalaamon sinne uuteen paikkaan, niin juttelin hänen kanssaan siitä, että mihin se tulee ja miten se laitetaan ja bla bla bla, niin sekin alkaa olla aika hyvällä mallilla, joten tänään se alkaa rakentumaan sinne uuteen paikkaan pikkuhiljaa. Joten sinänsä asiat on niin kuin ok, mutta että sellaista koko aika kiirettä tekemistä on tosi paljon. Ja se ei yhtään lohduta tähän kohtaan, että huomenna pitäisi olla se Amerikan auto kontti tuolla Kotkan satamassa. Ja meikäläisen pitäisi lähteä sinne sitten aamusella ajamaan, mutta pitäisi 8 aikoihin olla siellä. Ja tullata ne autot ja sen jälkeen kruisata tänne ja ottaa ne autot vastaan. Kaksi isoa autoa, yksi pieni auto, 12-metrisessä kontissa, niin te voitte kuvitella, että se joku niistä autoista on vähän hassusti siellä, joten varmasti tulee mielenkiintoinen reissu purkaa se kontti myöskin. Mutta tosiaan, tätä tässä ollaan nyt muutama kuukausi kuitenkin odoteltu ja vihdoin viimein saadaan autot tänne ja päästään tekemään sitä, mikä oli niinku bisnesidea, eli laittaa autot kondikseen ja laittaa ne Suomen rekkaria myyntiin. Ei siinä sen kummoisempaa. Tosin tämä tehdään tosiaan yksi auto kerrallaan, koska ei riitä massit verottaa kaikki autoja kerralla, joten joudun menemään sillä tyylillä, että yksi auto verotetaan kerrallaan ja siitä tulevat rahat sitten taas investoidaan sitten taas uudestaan kiinni. Näin olisi tarkoitus tehdä. Ja tosiaan niin Maikin kanssa tehdään podcasti tällä viikolla. No, pitäisi oikeastaan tänään sille soittaa ja sopia se päivä. Piti olla viikonloppuna, mutta viikonloppu nyt näyttäisi siltä, että ei käy. Joten itselleni parhaiten sopisi perjantai-ilta duunien jälkeen. Istumme alas tuonne uuteen toimistoon vanhaan kalusteeseen. Vanhat pässit istuu alas ja rupeaa turinoimaan taas asioita.
muutenkin asiat on, mitä mä nyt sanoisin, normaalin ihanasti, ei siinä sen kummempaa. Se on kuitenkin aika lailla tuollainen asennekysymys, kuinka asiat ottaa. Vastoinkäymisiä elämässä tulee aina, no ei aina, mutta kyllä mä sanoisin, että liike-elämässä aina jonkun verran liittyy stressi ja raha ja kiire elämään. Ja se, että jos sen alta antaa niin kuin liikaa vallottaa mieltä ja tavallaan ei osaa antaa sille niin kuin omaa aikaansa. Toki se kuuluu siihen juttuun, että sun pitää huomioida se kiire, raha, stressi siihen ajankohtaan, kun se kuuluu olla, mutta ei se kuulu olla 24/7, että tavallaan sitten, kun työpäivä loppuu ja huomisen autot ei ole vielä valmiita ja tota niin, sun pitää vaan osata heittää itses pois siitä kaikesta. Oli se sitten niin kuin tällainen duuni ja se niin kuin mulla, että tai joku muu stressin aihe, mikä tahansa muu, että jos et sä voi asialle enää tänään tehdä mitään, niin turha siitä on nyt sitten yöunia lähteä menettämään ja vatvomaan asiaa ja itkeä nurkassa hiljaa. Mun mielestä se on voimavarojen tuhlaamista. Huomenna tulee uusi päivä. Sulla on ehkä mahdollisuus tehdä asialle jotain. Jätä ne voimavarat sinne, käytä ne viisaasti ja hoida asia. Mutta tää on helpommin aina sanottu kuin tehty. Kyllä itsekin olen valvonut monia öitä stressin aiheuttajien kanssa. Mutta jotenkin näin vanhemmaksi kun alkaa tulee, niin nyt siellä jo joku tosi vanha ukko hiero käsiä yhteen vai vanhaksi. Mutta tosiaan kun alkaa ikä vähän tulee, niin sitä vähän tasaantuu ja rauhoittuu. Ja snadisti osaa ottaa askeleita taaksepäin sillä hetkellä, kun tuntuu, että nenä on kiinni siinä maalitaulussa. Ja sit kun ottaa askeleita taaksepäin, niin sit näkeekin perspektiivillä, että hei, on maailmaa myöskin tuon tähtäimen ulkopuolella. Että vaikka tää asia nyt menee niin kuin menee, niin elämä ei siihen kaadu. Tää maapallo on ollut täällä olemassa tuhansia miljoonia vuosia ja kyllä se vaan jatkaa elämäänsä meistä kaikista huolimatta. Ja sen kun suhteuttaa tähän kaikkeen, niin ne omat pienet murheet tuntuu häviävän pieniltä. Mä just sanoin tuossa yksi päivä emännälle, kun me ollaan tuolla Vegasissa ja tota, siellä Nevadassa autiomaassa ollaan ajeltu ja siellä Grand Canyonillakin käyty. Mutta tosiaan kun sä ajat siellä, niin kun siellä aromailla ja saat sun tietä edessä silmän kantamattomiin, tietä takana silmän kantamattomiin, siis maa ja tota, niin taivas menee yhteen, niin tota, eikä autoja missään. Sä tuut ulos autosta, sammutat auton, sä et kuule mitään. Et kerta kaikkiaan, sä et kuule siis se fiilis, kun sä et kuule mitään, et laulujen sirinää, et sä et kuule mitään. Se on oikeesti se on kokemus. Ja siinä kohtaa yleensä sitten niinku tiedätkö sä, yleensä, no en mä ollut siellä kuin muutama kerran, mutta sellaisessa fiiliksessä. Ja viimeksi me taidettiin olla jossain tota, aika lähellä sitä kanjonia, ja me käytiin sitten jossain sivutiellä siinä ja tosiaan sammutin auto ja mentiin tsekkaa sitä metsää ja tai no metsää ei se sellaista, mutta sellaista kuivaa arankua siellä niin ja ne puut oli hirvittävän isoja ja kaikki ne rotkot ja kaikkea. Sitten mä rupesin kelailemaan, että kuinkahan monta ihmistä on seissut just tässä kohtaa, tsekannut, ihmetellyt tätä samaa asiaa. Ja kuinkahan monta ihmistä tulee tsekkaa tähän ja ihmettelee tätä samaa asiaa vielä mun jälkeen. Tää sama maisema näkyy vielä, mitä se nyt, miljoona vuotta vielä tästä eteenpäin. Kukaan, se sellainen pieni hetki siitä, että minä näin sen kaiken ihanuuden, niin se oli makea fiilis. Tähän kohta over and out. Moi, sullekin. Se alkaa työpäivä olla pikkuhiljaa ohi ja tosiaan
ollaan täällä uudella toimistolla ja käydäänkö nopeasti vilkaisemassa vähän työtiloja, vaikkakaan niin eivät valmiit ole, eikä toimistokaan. Tänne on vasta roudattu kamoja ja aloitettu tekemään hommia. Mennään kahtomaan peliin. Mennään tuohon ovelle, niin mä helpompi näyttää teille vähän. Tää on meidän uusi toimisto. Ikkunoita, avaraa. Tuossa on lähinnä tiski vaan ja minä sen takana. Näkyisiköhän tuosta tuo työtila ylhäältä. Eli aika yksinkertaisuudessaan työtila tuossa. Tästä suoraan myös alaspäin on sitten keittiö. Seuraava halli tuosta. Siellä on, tai sinne tulee maalaamo, mutta se ei ole vielä siellä. Mutta homma nyt aloitettu kuitenkin pikkuhiljaa menemään sinne suuntaan, minne sen pitääkin mennä. Päivä oli sopivan rasittava. Tänään pitäisi mennä tekemään takareisiä. Pysy siinä. Don't go anywhere. Pitäisi mennä tekemään tosiaan takareisiä ja tänään vielä kaksi asiakasta tulee tuossa pyörähtämässä ja toinen tulee näyttää kolaria. Tehdään siitä vahinkotarkastus ja sitten mä annan yhden auton vielä tuosta pois. Kyllä täytyy sanoa, että tekemistä riittää. Huomenna tosiaan Kotkaan. Nurminen Logistics on mun huolitsijana tässä. Ja se kuljettaa sen kontin tänne. Mut mun täytyy mennä huomenna tullaamaan ne autot, ne ei lähde mihinkään sieltä satamasta, niin kun tullit on maksettu. Joten sieltä soitellaan mulle siinä kohtaa, kun se laiva on satamassa, niin sit mä lähden kruisaa sinne. Mitäpä siitä vielä entisen työpaikan pihalle otetaan ne autot tänne, ne ei kerta kaikkiaan nyt vaan mahdu. Joten sinne ne laitetaan lukkojen taakse entisiin työtiloihin. Onneksi siellä on tyhjää tilaa paljon, niin mahtuu siellä seisomaan. Ei tässä tämän kummempia. Katsotaan, saada vähän yksi setti kuvattua tuolta takareisijumpalta. Tänään tosiaan sellaista semikovaa kyytiä, sanotaan yksi kova sarja tai kaksi kova sarjaa ihan maksimissaan olisi tarkoitus tehdä reisille ja hieman päälle koukistuksia. Tai sitten mä tein esiväsytyksen koukistuksilla ja sitten otan smittikyykkyä päälle. Se on aika tollainen normi. En mä oikeastaan takareisille tee muuta kuin koukistuksia ja smittikyykkyä. Se tuntuu menevän tuohon takareiteen, sisäreiteen plus hanuriin aika kiitettävän kovaa. Joten ollaan pysytty siinä kohtaa, mihin on hyvä olla tai tehdä asioita. Mutta reenistä ylipäätänsäkin, niin tällä hetkellä koko aika treeni elää. Eli mä en oikein pysty treenaamaan niin kovaa kuin haluaisin. Ja jos silloin tällöin otan vähän kovemman reenin, niin se saattaa kestää sitten 2 viikkoa ennen kuin mä otan toisen kovan reenin. Niin se ei oikein aja asiaansa se kova treeni enää mulla. Ja sen kautta varmaan kehittyminenkin on pysähtynyt. Mutta että kuitenkin tykkään treenata haastavia treenejä. Et mä en vaan mene sinne ja läpsyttele menevää. Et kyllä mä niinku hien joka kerta otan niskaan ja vähän irvistelen ja sen sellaista. Mutta niinku, käsittäkää ihmiset, kova treeni on se sellainen treeni, kun sit mennään niinku läpi betoniseinään. Eli hakataan ensin kroppaa siihen betoniseinään, kunnes saat ihan romuna ja loppujen lopuksi se seinä antaa periksi ja sä menet siitä läpi. Ne on kovia treenejä. Eli niitä mä en tee, ja niihin tarvitaan väkisinkin kaveri. Ja mielellään vielä sellainen kaveri, ketä osaa viedä sut sinne niin kuin next levelille. Et siihen ei edes kelpaa sellainen niin kuin ihan kuka tahansa kaippari, koska se auttaa liikaa, auttaa liian vähän.
auttaa sellaisessa kohdassa, missä ei tarvitse vielä auttaa. Tai se olisi koko sarja muuten vaan. Et se on kuitenkin vähän sellainen juttu, mihin tarvii kaveri ajaa vähän niin kuin sisään. Ja Maikin kanssa onnistuttiin siinä tosi hyvin. Oikeastaan ihan alusta asti niin kuin Maikki osasi tsiikata, että no mut sillä on vuosien kokemus muutenkin tästä hommasta, niin varmaan tietää mitä tekee. Ja mutta niitä sellaisia treenejä ei, vaikka mä varmasti tänään reisireenillä kitisen ja natisen liitoksistani, mutta ne ei siltikään ole lähellekään sellaisia treenejä, missä oikeasti otetaan kaikki mehutulos, mitä löytyy. Joten älkää antako sen hämätä, vaikka Allu siellä vähän nitisee liitoksistansa. Muuten sanoisin, että kohdissa on pysynyt silleen niin ja näin. Ei mitenkään valtava hyvin, mutta jotain on saatu pidettyä kuitenkin lihastakin päällä. Eilen ihan huvikseni vaan, nyt kun en ole enää dietillä, huvikseni sitten katoin, että minkälaiset makrot mulla on. Mä syön kuitenkin aika lailla, 90% viikosta mä syön koko aika samalla lailla. Ja sen 10% sitten tulee vedettyä, jos on sellainen välipalanälkä, niin mä saatan ottaa jotain suuhun. 90% koko viikosta mä syön koko ajan samalla lailla. Ja ihan huvikseni nyt sitten tosiaan, kun mä tiesin, että tänään mä kuvaan videon ja laskin kalorit ja katoin makrot, niin kalorit menee himpun päälle 3500 ja makrot oli hiilarit oli 200, olisiko ollut 240, rasvat 107 taisi olla ja proteiinit 340, jotain tuollaista. Mutta siinähän teillekin sitten taas tietoa ja aamupaino pyörähtelee siinä 99-101 siinä välillä. Riippuu vähän minkälaista vettä kertyy nahkan alle. Ja nyt on tosiaan silleen niin kuin, sanotaan, että on niin kuin tasottunut, hyvä olo. Ei ole enää sellainen niin kuin paskafiilis. Niin sanoksi. Tunnen itseni niin kuin ns. Normiterveydeksi. Terveelliseksi. Miten se sanotaan? Tunnen itseni olevan kunnossa ja sitä en haluaisi lähteä sössimään, vaikkakin nyt vähän sen tuntuu tuolla, että mitä jos sittenkin lähettäisi vetää paino alas sinne 90, eikä tehtäisi enää lihasta, vaan vedettäisi paino alas 90 ja rojujen puolesta niin ei lähtisikään sellaiselle raskaalle setittämiselle, että jos koittaisi löytää sellaisen light-version koko hommasta. Tai nämä on vaan, että mitä jos sittenkin, nämä on vaan ajatuksia, älkää ihmiset ottako liian tosissanne. Myöskin yksi tyhmä ajatus, mikä on käynyt mielessä tuossa muutaman kerran, on että tuliko tänne itse? Heissään. Hei vittu, laittaa kameraa päälle, että olisi ollut sen verran paljon rengiä. Tuli varmaankin ruuhka-aikaa. Niin ei kuvattu. Olen pahoillani. Luvassa oli, mulla oikea polvi on vähän kipeä, niin aika hyvät lämmöt piti ottaa vähän esiväsytystä. Oli smittikyykkyä ja tupla tiputtava. Kumpikin tiputtava piti sisällänsä 4 pudotusta. Sitten siihen viimeiseen tuli vielä 5 pakkotoistoa ja sitten siihen toiseen settiin viimeiseen tuli 5 pakkotoistoa plus pitoja. Mä en pärille. Aika kova hapetus tuli. Toivottavasti ei mutta taas liian kovaa. Mutta näin tällä kertaa ja päälle koukistuksia sitten ihan niin paljon kuin vaan ikinä pystyy, että isommilla painoilla lähdettiin ja sitten kun ei enää voima riittänyt, niin tavallaan mentiin mutta puolesta välistä pakkaa mentiin sitten ihan sinne. Tuli enää pari levyä siinä, että
rutisteltiin hampaat tirvessä. Niitä muutamia toistoja. Ja se oli oikeastaan siinä. Hyvin simppeli, yksinkertainen, rakkaudesta rautaan. Se toimi erittäin hyvin. Uskoakseni pylly on kipeä. Ja takareidet, se on tarkoituskin. Tarkoituksella teen smittiä todella niin kuin sieltä syvältä, että vähän harotan jalkoja niin kuin ulospäin, varpaita, ja pääsin tavallaan droppaa sen mun perseen sinne jalkojen väliin, niin sieltä saa aika hyvän timmin tarakan. Ei sillä, että se vielä sellainen olisi, mutta mä oon aina halunnut kyykky perseen, ja mä nyt oon tässä, mitäs mä oon nyt? Oma aktiivisesti tässä varmaan nyt 1,5 vuotta pyöreästi reenannut jalkoja. Siinähän aika lailla tämä. Harmi, ettei saatu tosiaan video tuolta jumpalta, se oli ihan makea. Makea vähän vaikka poseerata ja ottaa vähän jumppaa videolla, mutta ei viittynyt ottaa tosta tosiaankaan. Emäntä oli varmistelemassa setit ja hyvin mäni, täytyy sanoa. Se jäi vielä. Naisia saa aina odottaa, niin se jäi vielä jumppaamaan tuonne olkapäitä ojentajia. Tästä lähdetään hakemaan 400 grammaa 9,5-volttista jauhelihaa. Ja siihen päälle töytetään yksi kokonainen kananmuna ja 5 valkuaista. Päälle ketsuppia, yksi cheddar juusto. Se on, ei muuta kuin vaan, you know. Ja sen jälkeen sitten iltapala numero 1 on 1 kokonainen muna, 5 valkuaista, 6 ylikypsää kinkkuleikkelettä ja sellainen vajaa puolikas makkara, sellainen iivari, lihaisa makkara sinne. Ja siihen kans yksi cheddar juusto ja sitten tulee vielä iltapala numero 2 ja se on oikeastaan isoin hiilaripläjäys, eli siellä tulee noin 150-200 grammaa valkoista leipää, mihin päälle tulee sitten sama kananmunasetti, eli yksi kokonainen muna, 5 valkuaista ja sitten siihen päälle ketsuppia ja siihen ei tulekaan cheddarjuustoa, siihen tulee tuollaista kevyt koudaa 16 volttista. Ja siinä loppupäivän ruokailut. Ja tietty nyt treenin jälkeen, kun tästä menen kotiin, niin otan siitä ton 60 grammaa herää, että lähteepi roppa palautumaan. Ei tässä tämän kummempia. Kuten sanottu, niin koitetaan pitää homma vielä niin kuin elossa. Huomenna tosiaan lähdetään aamulla Kotkaan ja autovideota viikon sisällä seuraavaksi. Varmastikin tulee informaatiota, se on lyhyt informaatiopläjäys joka autosta. Ja mitä mä meinaan niille tehdä ja näin poispäin. Mut hei! Siihen asti oli todella ihanaa, että olit kuulolla. Harmi homma, että emme saaneet tähän treenivideota, mutta next time, there's always next time, always libresse, you know what you get when you go always styling. Hei, tosiaankin, tähän kohtaan on hyvä lopettaa, AC/DC alkaa soittaa Radio Citystä. Hyvä musiikki, minä laitan volyymit kaakkoon ja nautiskelen hetken yksinään olosta. Vähän niin kuin poikamiehenä olisin tässä hetken. Tukka tälleen vähän niin kuin sojottaa tälleen. Näin. Ei muuta kuin vaan till tomorrow. See you.